Morjesta, tässä olisi mun ensimmäinen video tänne YouTube-kanavalle. Tosiaan tässä videossa myös samalla kerron, miten te pääsette pelaamaan 5M. 5M eli RPtä, GTA RPtä Steamin kautta. On tosiaan vähän kipeänä, niin ääni voi olla vähän nuonia tämmönen. Niin ensimmäisenä mä joku Google selaan, mihin on. En tosiaan ei sitten pysty Chromebookilla tai tämmöisillä. Kirjoitat 5M. Selkeän tuosta lataat tämän sovelluksen. Selkeän tuosta noin. Hyväksyt nämä kaikki. Jos oot hyväksynyt jo, niin voit mennä postasta tonne. Sen jälkeen Steam käyntiin. Ja mallina nyt toimii Ghost Tracker 2, koska ei löydy tosiaan GTAta tältä Steam-kätteltä. Niin me tonne hallinnoin. Tuolla on suosikkeihin ja näitä pelin tiedot. Ja sitten täällä on ensimmäisenä vähän niinku tässä hallinnoi. Alemmasta toinen hallinnoi selaa paikallisia tiedostoja. Sen jälkeen sulla on täällä ladatut tiedostot. Ja sulla pitäisi olla täällä se 5M-tiedosto. Ja sen jälkeen otat 5M tästä näin, niin kuin tälleen näin. Ja tuohon alas tulee tämmönen plus avaussovelluksessa. Niin yhdistät sen sitten GTAhan sitten, kun sä oot GTA ladannut. Ja Epic Gamesillä en tiedä miten tämä menee, mutta menkää katsomaan ainakin YouTube-kanavalta Epeli. Löytyy ainakin tähän semmoinen tutoriaali. Tästä näin ja sitten tästä näin livestä noin. Täältä löytyy kaikenlaisia videoita ja kannattaa katsoa. Hyviä videoita löytyy, mutta ei siinä. Kiitos kun katsoit minun ensimmäisen videon ja koitan tehdä näitä lisää niin paljon kuin pystyn. Niin. Kiitoksia kun katsoit tämän videon. Se olisi moro.